Moi! Jos me integroidaan tai määritetään määrättyä integraalia a b, niin tähän mennessä on onnistunut ihan helposti. Koska a ja b kuuluu r. Mutta jos me tutkitaan sellaista integraalia, missä integroidaan tutkitaan määrätty integraaliarvoa koko reaalilukujen lukujoukon yli, eli negatiivisesta äärettömyydestä positiiviseen äärettömyyteen, niin tätä kutsutaan epäoleelliseksi integraaliksi. Ja epäoleelliseksi integraaliksi kutsutaan siis määrätyn integraalin raja-arvoa tapauksissa, joissa ylä- tai alaraja joko pienenee tai kasvaa rajatta tai lähenee sellaista arvoa rajatta, jossa funktio ei ole määritelty. Tällaiset integraalit on aina määrättävä raja-arvoa käyttäen. Eli jos me tutkitaan integraalia, joka on muotoa vaikka näin fx dx, niin tämä pitää aina tutkia raja-arvona. Ja epäoleelliset integraalit jaotellaan seuraavasti. On ensimmäisen lajin epäoleellinen integraali, jos ala- tai ylärajana tai molempina on positiivinen tai negatiivinen äärettömyys. Eli tämä, mikä tässä nyt on, niin tämä on ensimmäisen lajin epäoleellinen integraali. Sitten toisen lajin epäoleellinen integraali on, jos ala- tai ylärajana on arvo, jossa funktio ei ole määritelty. Esim. lnxn arvo kohdassa 0 tai vaikka sin x jaettuna sin x:llä, niin missään pien jään kuuluu n, niin tämä ei ole määritelty, mutta kuitenkin voidaan laskea niiden raja-arvoja ja määrittää sitä kautta näiden rajattomien pinta-arvoja. Kun epäoleellisen integraalin raja-arvo on äärellinen, niin sanotaan, että integraali suppenee kohti tätä arvoa, mutta muussa tapauksessa integraali hajaantuu. Eli jos meillä on funktio f, joka on jatkuva, kun x on suurempi kuin a, niin tällöin, tämä mikä tässä nyt on, määrätty integraali a-sta äärettömyyteen, pitää tutkia siis raja-arvona, kun iso s lähestyy äärettömyyttä määrätty integraali a-sta iso s-ään fx dx. Ja eli tällöin x on suurempi kuin a. Ja jos funktio f on jatkuva, kun x on pienempi kuin b, niin tällöin pitää tutkia myös raja-arvona, kun pieni s lähestyy negatiivista äärettömyyttä s b fx dx. Ja koska määrätty integraali negatiivisesta äärettömyydestä positiiviseen äärettömyyteen, eli integraali, joka on muotoa niin tämähän on määrätty integraali negatiivisesta äärettömyydestä a-han fx dx plus määrätty integraali a-sta positiiviseen äärettömyyteen fx dx. Eli tämä on niin epäoleellinen integraali negatiivisesta äärettömyydestä positiiviseen äärettömyyteen fx dx, niin tämä suppenee, jos sekä määrätty integraali negatiivisesta äärettömyydestä a-han fx dx ja määrätty integraali a-sta positiiviseen äärettömyyteen fx dx suppenee. Eli molempien näiden arvojen pitää supeta, jotta tämä integraali myös suppenisi. Mutta pitää myös ottaa huomioon se, että jos tutkitaan pelkästään, kun tämä pätee pinta-aloille, mutta jos tutkitaan pelkästään integraaleja, niin pitää ottaa huomioon, että muistaa tämä esimerkki, että määrätty integraali miinus a-sta a-han x3 dx on 0, koska tämä on pariton funktio. Mutta jos sitä tulkitaan pinta-alaksi,
niin sit se on 2 kertaa 0 ahan, määrätty integraali 0 ahan x 3t dx. Ja jos palataan asiaan, niin tämä määrätty integraali negatiivisesta äärettömyydestä positiiviseen äärettömyyteen fx dx hajaantuu, jos ainakin toinen integraaleista, määrätyistä integraaleista, määrätty integraali negatiivisesta äärettömyydestä ah fx dx ja määrätty integraali aasta positiiviseen äärettömyyteen fx dx hajaantuu. Ja näin. Mut sit jos meidän funktio, niin jos näistä arvoista joku lähestyy tai nämä integrointirajoista jompikumpi on kohta, jos funktio ei ole määritelty, niin sanotaan, että jos funktio f on jatkuva välillä, puoliavoimalla välillä aasta b, eikä välttämättä määritelty kohdassa a, niin tällöin määrätty integraali aasta b fx dx on sit yksinkertaisesti lim raja-arvo, kun pieni s lähestyy aata oikealta puolelta s b fx dx. Ja vastaavasti, jos funktio f on jatkuva välillä, puoliavoimella välillä aasta b, eikä välttämättä määritelty kohdassa b, niin tällöin määrätty integraali aasta b fx dx on raja-arvo iso S lähestyy b:tä vasemmalta puolelta. Näin. Eli tämä oli epäoleelliset integraalit yksinkertaisuudessaan. Tärkeää muistaa, että ne pitää aina tutkia raja-arvoina. Se ei muuta sitä laskemista sinänsä, mutta näin se vaan menee. Mä oon Emil. Kiitos.